Hyvin. Hampaata läski tässä taas ruokaostoksia, ajattelin. Niin, sisällä. Otetaan sieltä reppu ekana. Pehmeän tippurinen possu. Hyrsää. Maitua. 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 Oho, maitua. Maitua. Ui, ui. Maitua. Sitten täältä huusukka. Ömenämehu. Toinen ömenämehu. Appelsiinimehu. Toinen appelsiinimehu. Kyrsää. Munajuuri ja salaattia. Sillisause. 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 Piti muuta ostaa, kun oli 49 senttiä kappale. Sitten täältä kaaripalon kivesvettä. Vishy. Kepsuttia. Jauhenlihaa. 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 On jauhenlihaa. Ja sitten viimeinen puska. Kakkapaperia hyllyreijälle. Mahadesi. Herran hemmuusi jauhetta. Dildo, maksamakkara. Megavisa. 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 Ja oho, megavisa. Noin, semmoiset ostokset. Eiköhän nämä taas tälle päivälle just riitä. Mutta jota ostosten esittely ei olisi neljän terveellistä, niin on ihan pieni sosasola. Oi, tekipä se hyvää. Noin, olkaahan kunnolla. Se on moro.